Mikä helvetin alieni täällä oikeesti on? Katsotaan. Siis mikä helvetin alieni? Ei oo kyllä töissä eikä tätä tämmösiä, että voi tulla. Ehkä läpikö tätä paljon jäin käsin. Se on vaan asu. Se on vaan asu. Vittu tuo. Lähteekö se hengitystä? Ei oo alieneita olemassakaan. Ainakin tää tuntuu ihan asulta. Kato Saima noita raajoja. Ja mä katon pulssia tällä hetkellä. Käykää sanoa tuohon ensihoidolle, tuohon määmättömään, tulee tähän seuraavaksi. Pulssin alle. Käykää joku sanoo siitä ensihoidolle, tulee tähän seuraavaksi. Tuo tuossa vieressä. Verenvuotoa vielä rintakehässä. Perkele ponnistui äkkiä tarkku. Mitä tälle kävi? En mä tiedä, se vaan yhtäkkiä... Kun tulee... Antakaa se nyt. Kun tulin paikalle, niin Täällä on heti kaikki lähti mistä juokseen tänne. se on Tai sähköä. mä kävin kattoo sitä myymällä varikoudin. Mitä että? Anna sille tuosta etälämottimesta sähköä, niin se lähtee henkiin. No niin. Ei vittu. Eikö se Eikä se nyt pahasti idea? sattunut suakin. Ei vittu. Mä oon ok. Kato kun heräs. Eipä herännyt. Ei. Oho. Mulla kävellä toi sama. Mikä helvetti täällä uuden? Mitä joku ukko saattu nää? Pane pulssi. On olla edelleen. Joo, ei oo pulssia Joo. ollenkaan. Ootteko te jotain niinku siviilipoliiseita, kun teillä ei Ollaan. poliisin vaatteet Ollaan. päällä? No Meillä on vaan- perkele. Ollaan vapaalla. No perkele, sittenhän te olette melkoisia veijät. Tehdään työt siihen loppuun, kun haaleri lähtee päältä. Ei suotana, kun kerran saatiin semmonen 10 kilon hauki. Ota sen kantoon tosta nyt tän jää. Pilkkimällä tuli. Estäkäähän vähän siitä. Annetaan sitä ambulanssi. Antakin sähköä sille äkkiä. Ollattu. Mihin vittuun monta vettä? Sähköilmäisyys. Niin perkele. Mutta siellä oli se viimeisemmällä kaupparyöstöllä oli toi joku semmonen kaljuäijä käynyt ryöstää silmäpaitaa. Enempää tuntomerkkejä mä en saanut. Mitä silmällä? Ole hyvä. Ja se ei ollut tämä. Kai sen kiitoksen voi niinkin sanoa tietysti. Sano, jos mä voin jotenkin auttaa. Jos voit painella, niin... Joo. Painaminen. Ai saakeli. Ota deffaa mukaan. Mä voin... Joo! Emma ei. Ja irti. Joo. Mä voin tästä painaa. Joo. Joo, painele siitä. Onko siinä mitään elonmerkkiä? Ei oo. On ilmeisesti ollut kohta 10 minuuttia tajuttomana, että...
kun mä jättänyt tämän jälkeen. Aha. No, sit sen sarja. Mä käytän Joo. Mm. On muuten ollut hiljasta. Mitäs teillä poliisit, onks teillä ollut hiljasta? Perkele antakaa meillekin vähän. Siirtykääs meillekin, jos on mahdollista jotenkin. Niin. Mä oon joutunut käymään noilla vaan noilla saakelikauppaa. Joo, käy erittäin hyvin. Näyttää pahalle. Tapahtuisi edes meidänkin piirissä jotain välillä muuta kuin noita sarnapistyksiä. Pääsittekö te noihin kauppamurtoihin vaan? No näpistykset. No joo, ainoat. Ei meille mistään muusta tuu ilmoituksia muuta kuin niistä. Okei. Ja sit aina välillä tietenkin tulee, jos jotain näissä Jos tapahtuu Mitä, jossain näissä kohteissa. mitä te saatte tehdä siellä kaupassa? Katsotaan kamerat vaan yleensä. Nyt me saatiin yhden kaverin kanssa, just kun me oltiin partioimassa kahdestaan, niin oltiin menossa, kun oli tuossa, kun toi Ankkalammalla ne 2 kauppaa, niin oltiin se lähempään kasinoa olevalle menossa. Mutta me mentiin tätä kautta. Tätä kautta oltiin menossa. Niin sit toi ään päällä oleva K-marketti tuolla, niin siihen tuli just samaan aikaan ryöstä, kun me mentiin. Oltiin siinä ihan niinku kulman takana. Me saatiin kaveri siitä rysön päältä kiinni ja tuotiin poliisille saman teisessä, kun se oltiin saatu, kun ei poliisit ollut paikalla. Ja sit se vielä kiisti itekin, että ei ollut käynyt siinä toisella ryöstöllä, kun sitä tiedusteltiin. Ja sit hän jäi kuitenkin kiinni sitten kameroiden kautta. Käytiin vielä uudelleen poliisiasemalla sanomassa tämä asia heille suoraan. Että monessa on noita huonoon tuurisia kavereita ja tyhmiä, kun tervestä heti sit viereistä kauppaa. Se on kun siinä on joku valmiina, siinä lähistöllä heti sen jälkeen. Jep. Ja trackeria päälle. Ja minä vai? 05 porukka. Ei, en oo siinä. Ainakin pitäis olla. Kaata uusittain myöläs. Talli on varma. Vittu kun ruppee vituuttaa. Tää vittu asema on yksi saatana samppiluola. Vittu kukkaa te mitään. Kuka vittu tämäkin vittu on? Joo vittu voi postimerkki persissä ja takaisin sinne mistä tuli. Ei jumalauta, toi tuli niin suora. Vittu ottaa niinku. Kalliovaara. Joo, ota Mennä polttaa. Kalia. Kahvia. Ei. Ai. Mitä vittua? Alkaa niinku huvittaa pikkuhiljaa tää. Tää. Mitä vittua täällä on käynyt? Kato! Minä tiedän. Morjesta, tuttujakin näkee. Tuttujakin näkee, mitä ukko? Hyvin, mitä sinulla on? Mitä? Ei oo sullakaan näköinen hetken aikaa. Ei joo. Niin meimai. Täytyy jossain vaiheessa lähteä kyllä kaljalle, sit kun mä oon vapaa-ajalla. Lähetään ihmeessä. Mutta voi olla, että en oo hetken aikaa, kun viimeksi oli melkein 24 tuntia vuodessa. Nyt toivon, että nyt en ole. Ei oo hauskaa. Tietääkö herra vartija sen, että työnarkomaania on kanssa sairaus? Ihan äänenvoinnassa. Hys. Kyllä se vähän. Kellä on muuten antaa ylimääräistä puhelinta? Häh? Kuuleko ei oo, ikävä. Kuule ku on. Onko? Kävi. Kiitoksia. On baarissa. Oo.
Tuu sähän vähän sivummalle. On pitänyt kato sen kun löysi tuota meidän kätköistä. Joo. Niin tossa. Ja mä lähden en ehkä tonne kauempana, niin mä tonne Kiitoksia. murralle. No niin, kiitos paljon. Ole hyvä. Mitä laitat kovia? Ite ois Mises toi murto oikein oli? psyko hommaa saatana. En mä tonne jaksa olla. Ei mun alue. Paskatyö vittu heiluttelee jossain joku tikkari kädessä vittu hoppoi. Ei vittu. Ei ollut mun toimialueella, niin en mä jaksa tossa. Älä muuta sano. Kävis nyt joku edes kääntäis kaupan tai vetäis nyt jotain edes turpaa tässä torilla, kun sais jotain tekemistä. Äkkiä kun se hoidetaan. No ei vaan. Ei viitti. Koska salilla tuli tänään käytyäkin. Ehkä täytyis mennä. Tai no vittu, miksipä se menis? Niin, itse kävin Mullahan tässä aikaa. Toverin kanssa käytiin tänään vähän riekkumassa salilla, niin kyllä siinä juoksu ja voimakkuus vedettiin tappiin molemmat. On muuten Jossain koominen vaiheessa näky oli. juostaa tällä hetkellä. Kun juoksee saatana puolet nopeammin kuin muu. Mä voisin kans lähteä käymään tuolla salilla yhtä. Kannattaa. Voi ei vittu. Onks täällä mitään? Vittu mä pistin salasanan väärin. Onks täällä niinku mitään? Katsotaan pelti. Kun mä menen toppeen sisälle, saatana. Tulee jos meillä on vaan. Ai. Oottakaa. Joo, ei vittu toi. Sait sä? Joo, sille kävi vähän hitti. Mutta morjes. Frendit. Suokin näkee taas. Mikä sun nimi on? Joo, mua. Ai niin, olit sä siellä Kauhavalla? Olin, mä kävin siellä aikaisemmin. No löytyykö niitä naisia silloin yksiltä? Ei niitä kyllä löytynyt ja sekin päätyi aika lailla vaan siihen, että mä ajoin niinku ehkä sen auton pusikko vähän kovemmassa vauhdissa. No kun mekin lähdettiin sua äkkiä seuraan, kun puhuit naisista, niin... Mut ettepä tainnut pysy Passatin perässä. Eikö se ollut kai Skoda? Ei, kun sä käännyt ympäri. Ei me jaksettu kääntyä sun perään. Niin. Niinpä se oli. Seurasitte mua, voi pojat. No, me haluttiin nähdä naisia. No, misäs se yksi nyt oli? Täällä oli äsken nainen. Oli. Joo, viimeksi kun mä olin tänään aikaisemmin tässä paikattavana, niin mä sanoin tälle Kaljulle, että onpa koko päivän ajan näkyy kauniit naisia. Niin yksi sairaanhoitajamies tuli vaan ja sanoi, että kiitos. Joo, mä tiedän sen sairaanhoitajan näin. Tiedättekö mistä mä saan huumeita? Huumeita? Ketään tuossa on niinku noin spontaanisti. Tässä on vartija ja 2 ensihoitajaa. Ei kannata puhua huumeista täällä. No niin rakentajapojat, te olette nyt kunnossa ja teidät on nyt myös laskutettu kunnollisesti. Perkele, meidät on ylennetty rakentajapojiksi. Voitko sä fiksata mun mahan? Mie fiksasin massu. Onko opetusta vai? Oot sä raskaana? Kaikkea muuta ottella ensin, niin sit vasta. No se on totta. Mutta joo, pitäkäs pojat, hei, raksapojat kivaa, niin Hei, kerropas näille pojille sama homma kuin mullekin niistä rakkihommasta, mihin kannatti mennä? Niin tohon tatuointiliikkeen viereen kannattaa sitä keikkaa ottaa.
Niin, että työnjohtaja sopii sen raksakaverin kanssa siinä, palautatte sitä autoa sille ja sovitte sen kanssa uudestaan niin pitkään, kunnes se raksapaikka tulee tuohon rantaan Tatskalikkeen viereen. Joo, siihen me ollaan yleensä haluttu. Mutta kun me tykätään tehdä noita vaarallisia hommia, niin eikö hyvä, että teillekin on sit töitä väliin? No on se, no virallisestihan mun pitäisi sanoa, että ei, mutta se on niinku rahallisesti ja mun bonaritilanteellisesti parempi, jos te satutte Täytyy sanoa ei, koska tuo mä... tuli sun vähän isompi paikalta. Ei, mutta älkää nyt satuttako itteenne kumminkaan tarkoituksellisesti, mä tiedän, että mä ihan... Satuttakaa kaikkia, tervetuloa uudestaan. Riski onkaan, kun mehän käydään hakee kohta metsästysluvat, niin ei me satu. Ei vittu, joo, millä ei pääse saatana. Hei, ihan vinkkinä teille kaikille, jos teille ei vielä ole. Kun te lähette sinne metsästykseen, laittakaa ne pyssyt sinne takakonttiin. Poliisi pysäyttää teidät sit siinä vaiheessa, koska teillä on siellä selässä, ja siitä tulee sit sakko. Joo, eli hyvä. Siis me meinattiin, kun nämä metsästäjät laittaa tää Antoni juoksemaan, ja sitten kuka osuu ekana, niin voittaa. Ei jumalauta, pojat. Se on ihan hyvä, mutta sit siinä vaiheessa, kato, kun tulee ilmoitus siitä, niin se on sitten harkittu murha ja murha-annosta tai avuannosta tälle kaverille ja tää saa ihan muuten vaan kuka tässä on ja... niin, päätetään voi. No mutta joo, mutta ei mitään, ei sitten koko ajan tosiaan, niin, tiedättekö te miten se toimii? Ei. Eikä me saada laput. Ainakin puolet saa, puolet ei. Oikeastaan laittaa jos lasit päähän, niin ei saa. No mistä niitä panoksia sit saa? Panoksia saa tuolta metsästystarvikekaupasta ja mä suosittelen, että ostatte ja luvat niitä panoksia sitten joka reissua varten yhden pyssyn verran ja se on noin 200 kutia, mitä sillä pystyy ampumaan kerralla ja sit sen eläinjäljittäminen muuttaa metsästämisen. Tiedättekö muuten paljon maksaa halvin kämppä? En tiedä halvimmasta, mutta mä maksoin semmosesta uima-altaallisesta omalla pihalla, isolla takapihalla ja ihan mukavalla alueella niin 64 tonnia. Se oli aika löyty. Pelkkele, meidän pitäisi jossain vaiheessa ottaa oma kämppä koko meidän porukalla, niin siellä voitaisiin säilyttää aseita aina. Niin, naskibileet. Joko niitähän ei kontissa saa säilyttää. Niin, mutta sen metsästysaseet kato siellä kämpässä. Niin kämpässä saa. Joo, monihan kämpässä saa. Kyllä, niin siellä voisi aina säilyttää niitä asseita sitten. Joo. Ja sitten tosiaan kun lähdette sinne, käykää tuolla vaatekaupassa. Mä sain poliisilta ohjeistuksen siihen semmoiseen, että voin nyt näyttää tässä kun ei oo kiirettä. Niin... Tää metsästysvaatteet. Juu, semmoset. Mä ajattelen, että tällaisella sulla voi metsästää kans jootas. Nää pojat jo tietää sen, mutta... Eli liivi. Täytyy hakea sieltä semmosen liivin, mikä ei ole esimerkiksi poliisin liivi tai mikään tämmönen. Eikö tällaisella voi metsästää? Nahkahousut ja kaikki. Juu, ei. Siinä täytyy olla maastovaatteet, huomioliivi ja kypärä. Joo. Jää, ostin työssä jotain erikoista tapaa. Se on ihan sitä varten. Mistä pääsee hoitoon? Täältä pääsee hoitoon. Joo. Minä hoidon. Mutta eikö hei lähetäänkö sinne poliisiasemalle kokeilee onne, ettei ne leikin taas niin pyörätuoleen maksaa 10 tonnia sitten ne luvat. Joo. No se jutteloi. Onko se tää? Tällä ei saatana. Mitä? Ei saatana. Ai perkele. Onko se kunnossa? On kunnossa. Onko se kunnossa? On. Meni vähän hallittavuus lopussa. Joo. Mennään tonne torille puhumaan. Onneksi mä puhun näin tulee.
Ei vittu, ja sitten vietyy ruoassa. Mites noin niinku omasta mielestä? Se vähän lähti. Se pientä alamäkeä. Joo, vähän se. Sitten mä koitin jarruttaa, niin se meni harjoittamasta kokonaan. Joo, mä en jaksa tästä yhtään isompaa kirjaa. Mä en jaksa poliisit, mä en jaksa kirjaa. Se on ihan vittu. Oli hyvä. Oho. Oho. En mä jaksa. Lopeta. No. On. Jos täällä on, niin se on ihan helvetin tyhjä äijä. Ei oo. Tyttää ihan ja... Vittu tota jälkeen jäi soimaan päässä. Täällä on vaan näkytään. Joku kenellä tässä vaan yhden puhelimen, mutta se leikkas. Tästä. Tää vii. 17.18. Eli tuon sitten. Discordi auki. Täh. Jaha. Mitäs? Ei jumala. Sitten mä menen tonne. No, jatketaan se. Mulla ei tota hätää ole. Oi, Bemari. Oh, Bemari. Äpäs sit lähde yhtään kuule poika miittää. Sit on kiinni otettu. Mitenkäs siinä tolleen nyt kävi? Mitenkäs kävi näin? Ai vittu. Mä painoin vielä muuten. Miten sä et pystyisi jarroa se ilmiäs, kun on sun kohta audit? Oi jumalauta. Oliko järkeä? Oh, Bemari. Ei ota poliisille sit samalla. Tulla on toinen niistä tässä kiinni. Se MP nyt jahtaa sitä toista, mikä lähti autoon. Mä ilmoitan. Onko sillä se puukko? Tällä. Mä tuttu se yhtäkkiä. Vai mitä vittua? Terve. Ei mitä vittua ihan oikeesti. Joo, ei musta voi irti kyllä päästä. Chillisti ja tälleen. Oho. Mitä ei oo, mitä tapahtuu? Sori. On pitää tuosta toisesta kiinni. Joo, pieniä ruhjeita ja sitten Joo, se on hyvin, se saa vaste. Se saa vaste. Tutkitaan sitten, mitä sulla täällä on. Joo, silmillä katot siitä ja jatkat elvytystä, niin se on hyvä. Täällä on vaan vape ja 691 € rahaa ja sitten on Wallis, jos sä pöllit jotakin, niin sitten mä tuun etsiä sut M4, ymmärrätkö sä, Big Man? Joo, se toisella oli sit se puukko. Joo. No tää lähtee silti poliisien matkaan. Joo. Niinkö, lähdenkö poliisien matkaan, niin? Sitten olet hiljaa nyt tässä vaiheessa.
Tää kävi sairaanhoitaja hyvä tuuri, mä olin tossa niinku vähän matkan päässä tossa myymällä. Hyvä niin. No niin, sit sille saatiin syke. Istu alas, mä jatkan sun hoitoa ihan just. Mä yritän saada tän vielä kuntoon, eli jos otat vähän otat irti, niin mä annan defistä. Katsotaan, jos saadaan vasten defi. Ei vastetta defille. Laitetaan addu ja yritetään uudestaan. Ei noudatetakaan defiä loppuun, saatiin vaste pelkällä addulla. Noin. Sitten mä hoidan sut loppuun. Keltakusi rätti olisi ottanut turpaa ilman shankkiin. Istus alas tohon nytten, niin... Sait jo vittu nenäs vittu huolella. Siitä piti tulla kaveri auttaa. Itse ei saadu. Katsotaan vittu kun nähdään joskus kahdestaan. Ok, bet. Seuraavan kerran saat luodista. Tuu sille vittu suht pyssyllä. Isot Sit puheet, älä puhu isot vaan. puheet. Älä puhu vaan. Okei, katsotaan. Istu vaan sinippukulmi alas. Teot meinaa enemmän kuin sanat. Enemmän kuin sanat. Äijä vittu, haluatko sä legit mäkkäristä? Tuu sit vaan, Vietkö kun se pääset kun kaveri sen putkasta. Sinä. Mä tuun. Tuu. Sinäkin meet sinne puhtaan. Eli sä haluat luodista vittu. Tuu, Sebastian Rautavuori. Mennään me keskustelemaan vähän sivuumalle, mä vähän kuuntelen sun. Reellisesti toi äijä aloitti. Ei oo meidän vika. Se on silti, säkin oot yhtä syyllinen, kun sä oot ollut mukana siinä. Lupakko, et lähde karkuun, jos mä päästän sut tästä hetkeksi aikaa irti, että mä voin keskustella ilmoitusta. Ai mitä sanot? Että lupaatko, että et lähde karkuun, jos mä päästän sut tästä silleen irti, että... Joo, lupaan. Ei, mulla on raudat edes, niin eipä hirveä. taas siitä saatanan sumuttajasta sitten. No mulla oli noin lassit, että se ei hirveemmin nyt, mutta niin. Mitä tässä oikein kävi? Siis toi ihan jätkä alkoi fronttaa. Tieks? Alkoi päätään. Joo. Mun ihon väristä mä kirjoittaa tästä ylös. Joo. Saatana, tästä näin vielä niinku... Oi, vuorollisesti portit. No, portit. Että tuliko sulle mitään pahoja haavoja tai mitä tämmösiä? Ei mulla tullu hirveä pahoja. Tuolla tulee toi sun kaveris näemmä. Sä nyt menet poliisilaitokselle, että... Miks mä menen poliisilaitokselle? Vallan mä oon syytön. Tietyistä syistä. Niin. Mä näin nyt kuitenkin silti, että mä... Lopetapa sinä sen nyt, se saatana iso. Älä mene mihinkään, vaan mun sammuuden päähän. Nyt sä otat se äijä sieltä ulos vittu ja otat raudat pois, mä tapan sut. Ymmärrät sä? No joo vittu. Tuu autosta nyt ulos. No Sitten otat sen vittu pois. tulossa saatana vittu. Noniin, sit otat sen pois ja avaat sen raudan. Vittu ottamassa. Bemari. Raudat vittuun. Mutta mä sanon nyt tässä vaiheessa, että tuolla on sairaalalla taas otettu tiedot ylös. Joo, ei mun Juu, pitänyt okei. puukentaa sitä. Noniin. Nähdään hei. Mene takaisin sairaalalle, saatana. Se mennä sanoa tuolla poliisia. Juu, se saatana kultainen pemarikuski tuli uhkaa aseella ja otti sen äijän takaisin tällä. Mitä tuo? Joo, se kultainen pemarikuski tuli takaisin ja vielä otti sit saatana se kaverin takaisin itellään. Mistä? Aseella mua äsken. Saa vähän matkan päässä. Vittu. Okei. Siinä rakennustyömaan kohdilla. Mun mielestä Joona saa toinen saapu tällä. Tällä mä oon ihan päässä. Ja sitten toinen uhkaili ampuma-aseella kaikkia, ketä tossa nyt kerkis olla. Joka nyt on se kun on EKG-vahvuus. Ehkä saadaan taas tekijä kiinni kesken kaiken. Vittu käynnisty.
käsi valmiina toisella napilla. Ja vyö pois. Tästä ei näemmä keskustella enää tässä vaiheessa, sä et kiinni itse teos. Onko selitettävää? No mä tutkiskelin noita hyllyjä tossa. Mä käyn tuolla autolla yhtäkkiä. Sä menet nyt tähän autoon. Ovet on lukossa, sulla on raudat, tiedät mitä tehdä. Enhän mä edes poistunut kaupasta. Kassalla olin viemässä. No, me saatiin vähän niinku ilmoitusta, että sä olit niinku pöllimässä sieltä tavaraa. No mut en mä oo niinku mitään varastanut. Mä oisin kyllä maksanut ne, mut sä tulit hakemaan mut pois tuolta. Mä nyt käyn kattoo noin kamerat, sä otat siellä sit sen aikaa. Otetaan ne vielä tosta. ID ylös, täysin pasi. Mä laitoin ne taskuun. Tää oli aika hyvä tälleen. Täällä on vieläkin tää viimeisin. Ei tallentaa tosta noin. Toi 18. Toi oli aika hyvä paskatuuri oikeesti tällä äijältä. Se ei voi niinku noin paskempaa olla. Tai no, voi. Taas. Eteenpäin. Joo. Ei epäilystäkään. Kyllä menee poliisin haltuun. Hän nyt tulee poliisi. Mä olin kyllä tohon menossa, tohon kassalle niitä maksamaan. Mulla ei vaan ollut kauppakassia. Niin mä laitoin ne taskuun ja olin menossa kassalle. Sit sä tulit nappaamaan. Joo. Tähän tulee nyt silti poliisit selvittelemään niitä sun asias. Mitä? Poliisit tulee selvittelemään tätä näin, et... Minkä takia sä teit näin? Ja... Mulla ei ollut kauppakassia, kun mä unohdin ottaa sen kauppakassin, niin... Mä laitoin taskuun ja olin menossa kassalle sitten maksamaan. Miksi mennään häneen? Mennään Mennään mitään tästä ukosta. Käveleekö sä vähän tää kauemmas, et mä pystyn kattoo susta noita taskuissa? Katsotaan ne uudelleen. Oot sä laittanut mulle jalkaraudat? En oo, mä itsekin kädes mietin, mitä selvettiä. And... Oi. Noin. Joo, onks... Joo, tämmönen henkilö täällä oli. Kamerassakin näkyy.
No. Mä Näpistyksestä. Mä unohdin kauppakassin ottaa. Mä laitoin ne tossa taskuun. Sit mä oisin mennyt kassalle maksamaan, mut otettiin kiinni. No minkäs takia toi sit myyjä ilmoittaa meille tämmöisestä kyseisestä asiasta, että sä oot näpistämässä? No, en mä tiedä, kun se on tyymä. Onko sulla takavarikoitu se omaisuus? Se saattoi yhtään se taskuja edes vielä. Se saattaa näyttää siltä, että mä olin varastanut, mä olisin kyllä ne maksanut. Kun sä tulit paikalle. Jaa, mitäs sulla nyt tänään? Toskin kohtaa sitä nyt kysyä. Mitäs sä täältä nyt veit? Mitä? Veikö sä puhelimen? En. Veikö sä vesipulloja? Mä otin 2 vesipulloa ja sit oisin maksanut ne tossa, No mutta... niin. Tiedän semmonen homma, että mä annan sulle varoituksen näpistyksestä. Okei, Sä kyllä. menet tonne sisälle ja sä maksat mitään sun vesipullossa, sä menet, ostat sieltä nyt uudet. Ja sit sä pääset lähtemään tästä. Mä otan raudat pois. No joo. Käys vielä henkkari, mä voisin katsoa. Joo, oot. Mikä se sun nimi on? Älä sit vartijaisesti vielä lähde mihinkään, mä oon sulta... Mä oon siihen puukotukseen liittyen sulla, niin mä oon sulta nimeä ja noit tiedot ylös. Mä oon Dante Dalmatialainen. Ei vittu tällä. Vai ette Dante? Kyllä. Joo. No niin. Ei mitään, ole hyvä ja poistat tästä paikalta. Kyllä, moi. No niin. Joo. Oota sielläkin. Onko se teidän ajoneuvon Dante? Ei oo varmaan. Kaverit laidassa. Tehdäänpä semmonen homma, että mä kävelen sit tästä. Mä lähden taas. No niin. Joo. Joo. Mä oisin ottaa sulta yhteystiedot ylös tohon ilmoitukseen, mikä mä teen tosta puukotuksen. Joo. Numerot ja kaikki vaan. Joo, mikä sun nimi on? Mikko Ruohola. Mites mä se numero... Otatko sä tää numero ihan tälleen näin, että mä annan se sulle täältä näin? Tää luettele se vaan, jos sulla on siinä. 044 Joo. 249 Joo. 505 ja sit viimeinen numero on 3. Joo. Mikä sun sähköposti on? Pasim. Ja siihen sairaalalle tuli nyt 2 jamppaa, toisella oli asettelulla puukko, se toinen puukotti sitä, että toinen asetti siinä aseella ja sitten lähti sitä paikalta sillä autolla. Joo. Sitten se toinen tuli ilmeisesti myöhemmin siihen sairaalalle takaisin. Sitten sä otit sen kiinni. Joo. Sit Tai siis se toinen oli siinä sairaalalla ollut koko ajan, mut niinku... Tai mä ehdin just sopivasti tappeluhetkellä, kun oli just niin, ne tappeli vielä siinä kohtaa, mut sit kun mä tulin paikalle, niin ne molemmat lähti niistä maskipäistä karkuun. Mut mä sain toisen siinä vielä kiinni sit, niin kun se istui autoon. Niin, eli sä sait toisen kiinni ja sit sä olit tuomassa sitä putkalla. Tai asemalle. Ja siinä matkalla sit tuli se saatanan Pemari alkoi. Okei, ihan se Kulittelee aseen kanssa. Viesti. Hyi. Kirjaan siis tämän ylös sekuntia. Joo. Mulla on rautaa. Radio. On jo tänään toinen, ketä jää sen rysän päälle kiinni. Aika hyvä. Oliko tää se samana ajoneuvo, mikä lähti siitä, kun joka uhutteli sillä asennolla? Joo, se oli siis se sama. Ase? Se oli semmonen pienempi pistooli. En mä sitä tarkemmin nähnyt. Okei.
Tonne mä en oo kyllä lähdössä saakeli. Joo, ei tarvi. Jes, hei kiitos sulle tästä tosi paljon. Mä pyrin selvittämään, kuka se uhri on ja pyrin myös selvittämään, että mitä tässä tapahtuu. Kiitos. Joo. Kiitoksia. Mennään nyt sairaalaan. Täytyy saa kohta käydä toimistolla hakea. Ai saakeli. Ja mun täytyy nyt lopettaa tää video tähän, mutta kiitos kun katsoitte videon. Muistakaahan pistää toi tykkäystä kehiin, jos tykkäsitte ja pistäkääpä kommenttia ja ohjeita, jos haluatte minkä tyyppistä videota te haluatte, että milleen mä editoin. Jos haluatte laitan sen intron tai jotain, niin pistäkää asiasta kommenttia. Mä